Mitäs pitää saada noita kelloja? Ei vittu. Kolmes pinniä tulee noista, joo. 9x olis kyllä voitot. Niin on jotkut extra spinnit noin, okei okay, niin. Ei sieltä mitään voittoja tullut kyllä. Toi on muuten varmaan ihan hyvä. Tossa on noita pikkuviinari. Todista lepsi. Joo. Se oli ihan nais. Kello. Ja nyt isolla kertoimella kolme spinniä. 12x. Oho, ne tuli päätyy. Ihan hyvähän tää. Pitäähän se joku taivuttaa, perkele. Nais. Yli 100x. Vittu nyt pistä, kyrväytä, perkele. Kyrväytä vittu! Ei! Oli kyllä hyvä.